2 metriä tällä hetkellä on suurin piirtein, nyt on laskuen. Suurimmillaan voi 3,5 metriä. Kuukaudesta vai niin he täytyy tietää se niin lunakalenteri, se sanoo joku kalenteri, se on. Täytyy tietää, että millainen se vesi reagoi. Se vaihtelee se aika, ei se mene joka päivä samaan aikaan. Now we arrived to Paradise Island. And the real name of this island is the Lading. Lading. Lading is the real name. If you say paradise, some local people don't know. Okay. And then they don't know how to show where is the paradise. And you say Lading, yeah, this island. Okay, everybody, please, when this boat close to the other, please keep your hand inside. You don't hold the boat side. Sormet pois. Otatko mamma tauon? Ja tässä ollaan vähän kauan, sitten seuraavassa lähdössä ollaan vähemmän. Viimeisessä ollaan kauan. En mä tiedä. Đấy. Phát tài quyết.